Me aloitetaan sillä. Teistä jokainen tekee tosta hirvejauhelihasta. Se on nyt siitä hirvestä, mitä te olette ollut jahtaamassa. Ja se on nyt tapettu ja jauhettu. Te saatte hanskat käteen. Mä annan tätä lihaa teille sellaisen pallon käteen. Ja sitten te voitte pyöritellä sitä palloksi siinä käsissä ja sitten vähän taputella sitä litteeksi. Ja sitten täällä on hirveän paljon hyviä aikuisia, jotka auttaa laittaa ne tonne paistumaan. Oikein näyttää lupaavalta. Ja täällä on sitten meillä suolakurkkuja, tomaattia, salaattia ja erilaisia soosseja sinne se hampurilaisen väliin. Miltä oma tekemä burgeri maistuu? No, aika hyvä, mutta aina mä en joskus jaksa syödä loppuun. Mikä oli kivoin osa tänään kokkaamisessa? No kivoin osa oli itse se tekeminen.